Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja tänään tehdään nyhtöpossua ja jotain nyhtöpossusta. Tässä meillä on Atrian possun kasleria, reilu pari kiloa. Otetaan se auki nyt tuosta ensimmäiseksi se. Aloitetaan nesteet ja veret sieltä pois. Ja puhdellaan se vähän kylmällä vedellä. Vähän kylmällä vedellä tuossa toverin, niin noin. Sillä lailla meillä on siinä possun kasleria. Noin, ja jätetään se tohon vähäksi valumaan vähäksi aikaa. Ja pestään vähän käsi. Niin, jätetään toi kuivamaan tohon vähäksi aikaa. Ja tehdään tässä välissä meille semmonen mauste kastike. Ja sehän alkaa sillä, että laitetaan tonne vähän öljyä, noin, ja sitten sinne laitetaan suolaa, 1, 2, 3, 4, 5 teelusikallista suolaa. Sitten meillä on näköjään oreganoa tuossa vähän, laitetaan sitä, noin, ja sitten meillä on musta pippuria näköjään, niin tämmöistä jauhemaista, niin kaivetaan sitä, laitetaan 1, 2 ja paljonkohan 2 kiloon menisi, 3 ja sitten 4 ruokalusikallista sitä, tai siis teelusikallista. Sitten meillä on tuossa chilijauhetta, laitetaan sitä tuon verran. Tämä on aika voimakasta jostain syystä, en tiedä miksi, mutta meillä on sitten myös savupaprikaa, sitä laitetaan 1, 2, 3 ja 4, pistetään 5 sitä savupaprikaa sinne, noin. Sitten meillä on ahjo hot sauce, pistetään sitäkin vähän. Sitä näkyy tuleva aika hintsusti tuolta, onkohan tää jotain vahvaa sitten oikein. No, laitetaan sitä tonka. Noin. Sitten tehdään tämän nyhtöpossun jälkimakuhan. Saadaan vielä säädettyä huomennakin. Tää on nyt yöksi menossa uuniin tämä meidän juttu. Ja näin me sekoitetaan nämä mausteet keskenään. Ja me saadaan tämmönen mukava mausteliemi tästä. Ja pistetään sinne muuten vähän, pistetään sinne vähän sokeria myös. Tulee vähän makeutta sinne. Noin. Näin meillä alkaa olla makeutta valmis. Nyt otetaan sitten käsittelyyn tämä porsaanliha. Tämä on kasleria siis. Ja leikataan siitä. Siitalle. Vähän. Kissalle kuulemma pitäisi leikata vähän. Niin. Leikataan siitä tuommoinen pieni syökys. Sitä. Noin. Ja tätä ei tarvitse hirveän pieneksi pilkkoa. Pistetään tää vaan niin kuin 4 osaa. Näin. Noin me saatiin se 4 osaa. Sitten meillä on täällä kattila, mihinkä nää laitetaan nää lihanpalat. Noin. Sinne meni. Ja sitten me valutetaan tämä soosi tähän lihojen päälle. Näin. Katsotaan, että saadaanko me tällä lusikalla tää laitettua tänne vai joutuuko kuvaaja ottamaan tämän ja hieromaan käsin sen tuohon lihaan. Kuvaaja sanoi, että en todellakaan. En tiedä mitä se edes tarkoittaa. Käännetään liha toisinpäin ja sinne myös tätä mausteseosta, noin. Tämähän on tarkoitus olla 90-asteisessa uunissa yön yli, niin että se varmasti sitten nyhteytyy siellä uunissa semmoiseksi, että se on sitten
todellakin semmoista, että se on pehmeätä ja hyvää. Ja sitten tämä viimeinen vielä käännetään noin. Siellä on tuommoista mukavaa rasvaakin vähäsen. Tämä maksaa tämä kasleri. Mä kävin ostamassa tämän tuolta Niittytien Haimo-tukusta, Valion tukusta. Tämä oli, olisiko ollut vajaa 7 € kilo. Niin tästä ei hirveän kallista ruokaa tule. Tässä on nimittäin aikamoinen syöminen tässä nyhtäpossussa. Ja noin me sitten pistetään sinne kaikki mausteet vaan sekaan. Ja joo, tässä vaiheessa mä en tiedä, että minkälainen kaveri tälle nyhtäpossulle sitten tulee. Katsotaan, että teenkö minä voileivän vai jotain erikoisempaa tästä. Mutta tämähän on todella monikäyttöistä sitten, kun tämä on valmista tämä nyhtäpossu. Siitä voi tehdä melkein 370 erilaista ruokaa. Mutta noin, me on sitten saatu se. Ja sitten tähän laitetaan kansi päälle, että se ei kuiva missään tapauksessa. Ja sinne se laitetaan yöksi uuniin ja katsotaan aamulla, mitä on tapahtunut. No niin, nyt minä nostin tämän tuolta uunista pois. Tämä on ollut siellä, mitähän nyt sanoisin, onhan se ollut siellä jo 10 tuntia varmaan. Ja esteet on irronnut hyvin ja katsotaanpas, että onko tämä nyhdettävissä. Aha, tämä on vähän on vielä ei tämä hajoa vielä niin kuin pitäisi. Mutta maistetaanpas tuosta pieni pala. Aika hyvä on, mutta vaikka oli niin kauan uunissa, niin ei ole vielä valmista, niin laitetaan takaisin uuni. Sillä siitä selvitään, mutta on vielä pari tuntia. Noin. No niin, tää oli pari tuntia lisää siellä ja nyt rupeaa niin kun nyhtöytymään tämä possu kyllä. Tää on nyt oikein mureta. Ja toi nestehän tuolla niin kun, sitä ei kaadeta pois, vaan se on tämä lihasta tullutta nestettä, niin se jätetään imeytymään sitten tähän possuun ja se kyllä siitä tämä sitten menee semmoiseksi aladoopimaiseksi jutuksi sitten, kun se jäähtyy. Tämähän on nyt niin vielä yli 100 asteesta, mutta erittäin hyvin tämä hajoaa tämä possu. Ja tässä vaiheessa voidaan tehdä tuommoinen pieni makutesti tuosta. Tulisuutta on ihan tarpeeksi. Suolaa varmaan joutuu lisäämään vielä jonkun verran, mutta lisätään sitä sitten myöhemmässä vaiheessa. Ulpo ei vieläkään tiedä, minkä kanssa tämä nyhtöpossu esitellään, mutta kyllä se selviää tässä vielä varmaan tämän päivän aikana. Jos ei muuta, niin sitten tehdään se perinteinen voileipä. Minunkin maistaa. Tehdään. Nyt haluaa maistaa tuota niin. Ei noin iso. Haluaa maistaa. Kuvaajakin tätä. On siitä. Onks kuva? Ei se hirveen. Noin. No, miltä maistaa, kun tulista? Mitä tuolla mun pelässä? Tarviiko suolaa? Joo. Mitä? Mitä tuolla joudun pelässä ja mun pelässä? Siellä apukokki juoksee kilpaa kissan kanssa.
ympäri taloutta. Mutta tämmönen on Urpon nyyttöpossu tällä hetkellä, ja lisätä siihen suolaan heti sitten kiinni. Suolaahan meillä on täällä. Laitetaan sitä tuon verran siihen. Sinne. Toki auta! Siitä tulee mun pelässä! No, kyllä se siitä luovuttaa, kun juokset karkuun. Noin. Tällä lailla meillä on tässä nyhtöpossua, mistä saa tehtyä kaikenlaista. Noin. Haluatko maistaa lisää? Minäkö? Sinä. Voi mä vähän. Otapas tosta tommonen. Tommonen pala ja maista sitä. Noin. Urpo ottaa tosta. Kuuma. Hei, äsken mä sain sen kiinni, kato! Joo, nyt on suolaa. Sopivasti makua on. Heippa! Mukavasti. Ja mä annetaan nyt jäähtyä ja tätä vähän rikottaa vielä lisää. Tämmönen on nyt tässä vaiheessa tämän nyhtöpossu ja katsotaan mitä tästä, mitä lisukkeita tälle saadaan sitten. Päädyin sitten perunoihin ja tehdään tästä nyt niin hieno annos, että kuoritaan oikein perunat. Noin. Perunatahan ei olisi pakko kuoria. Kyllä nämä voisi syödä kuorineenkin, mutta kuoritaan nyt. Oho, se halkesikin sopivasti. Noin, nämä on tosiaan, nämä on kuumia. Niin, no, ja halkeileekin. Nämä on muuten siikliperunoita. Noin, noin. Ja sitten vielä otetaan sieltä toinen. Noin, ja kuoritaan sekin tähän meidän hienoon annosta varten. Sormet meinaa tässä palaa. Mutta mitäpä sitä ei tekisi. Tuota niin hyvän ruoan eteen. Ja toi nyhtöpossu on tossa jo ihan aavistuksen jäähtynyt. Ja siinä on tuota nestettä sen verran, että mä päädyin tähän perunaratkaisuun sen takia, että siinä on tuota nestettä niin paljon. Tämä on mun idea, ei sun. Niin, no se oli kyllä kuvaaja idea. Oho, laitetaan vähän nestettä ja otetaan tuolla tommonen isompi lihapala. Ja tämmönen on meidän peruna nyhtöpossulla. Ja maistetaan siitä vähän sen niin perunan kanssa tätä. Että miltä se maistuu, että käykö tämä nyhtöpossu perunan kanssa, niin kuin tuo meidän kuvaaja väittää. Noin. Käyhän se. Tosi hyvä. Kyllä sopii. Ja ensi viikolla tehdään taas jotain uutta ruokaa ja siinä välissäkin saattaa tulla joku video, niin ei muuta kuin tilaa kanava ja heippa!